No niin, täältä se jatkuu. Rupesin tuossa vähän ihmettelemään, että miksi, mikä täällä nyt on tilanne, kun tässä vessan puolella ja muutenkin koitin, että mikäs tää homman nimi on, kun kattokaas nyt, kun pitäisi tulla vettä. Mikäs täällä on homman nimi, kun täältä ei tuu vettä. Mistä tää homma johtuu? Joo. Ei tuu vettä. Tiedän mikä täällä homman nimi nyt on näin lauantaina ja kello on joku... Kohta tulee 10 yli 9 tulee kello kohta, niin... Joo. Ei tuu siitä vettä eikä tuu mistään muualtakaan vettä. Omituista. Aika omituista. Että mistä tää johtuu? Kävin alhaalta kattoon, kun vein roskat tuossa hetki sitten, siellä ei ollut mitään lappua, että miksi tää olisi vedet laitettu kiinni. Rupesin vaan ihmettelemään. Joo. No tältä puolelta tuli vähän, mutta ei tuu enää. Joo. Ei oo sitten tuu vettä eikä sille... Sille ei sitä voi mitään, kun ei tuu vettä, niin katsotaan nyt vielä kerta. Joo, ei sieltä tuu vettä. Ei tuu. Joo. Ihmettelen vain, että mistä tämä johtuu. Näihin ihmettelytunnelmiin täältä tähän.